putkin tuolla ja siellä voi sitten lämmitellä. Miettikää, kun meillä alkaa tuossa vähän ennen 3, niin Antti Ketosen live-keikka. Niin harvoin sitä semmoista keikkaa pääsee Poreammeesta katsomaan, mutta Salossa sekin on mahdollista. Salossa rallipäivä. Avantoralli. Salossa ja Salon torilla on päätapahtuma ja sitten näitä on kymmenkunta avantoa, uimapaikkaa, saunaa ympäri Saloa, missä on myöskin saunat auki. Tossakin on tommonen. Käydään vähän kattoo, täällä on jokeen tehty avanto ja siellä on porukkaa. Terve. Moikka. Joo, täällä avanto valmiina odottaa. Sitten joku tulikin äsken mun vastaan jo. Joo, tää on vasta alkuun. Tilaisuus alkoi kello 12, nyt taitaa olla, koskohan kello 12:30 parhaalla. Onks kello ihan 12 vielä? Joo, täällä on Poreammessa porukka. Mennään katsomaan. Joo. Täällä tarkenee hyvin. Miten saa poreet aikaiseksi ilman hernekeittoa? Sitten on toi Rikalanmäen jokiravintola on myös auki. Moi. Palokunta on paikalla. Kerlästä kattoo, tässä oli joku sauna tässä. Juuri paikalle tulleille tiedoksi, että joo, se olikin toi. Ihanasti käynnissä ja täällä on tosiaan siis avanto käytössä tuolla joessa. Ja toi sauna vielä kurkkaamaan. Tarjolla täällä ja kattoo mitä siellä on. Joo. Siisti sauna. Sitten loppuhuipennuksena Antti Ketosen live-keikka. Tässä on sauna, sielläkin näkyy oleva porukkaa ihan. Poreamme on siinä. Sitten täällä on kulkupelin Poreamme, täällä on muistaakseni pari kappaletta. Ei ole vielä oikein porukka innostunut. Salon jokeen huimaa. Jaha, siinä on tommosia kylmä altaita. Jaha, Rivesan Cruisesin telttaa täällä. Kahvia löytyy ja leivon naisiakin näkyy oleva. Joo, tää on ensimmäinen kerta kun on tämmöstä suunniteltu ja nyt järjestetty Saloja. Toivottavasti tästä tulisi vaikka jokavuotinen perinne, mikä ettei. Aha, sit löytyy hampurilaisia. Kepin burgeri on paikalla. Ei oo vielä. Siellä on vissiin valmistaudutaan. Eikö heillä on myynti tässä ulkona? Joo, taitaa ollakin näin. Täällä on tänään muotinäytössä. Sitten täällä on Antti Ketosen 4 suora yhteen. Esiintyy oliko se 3 aikoihin? Joo. Tämmösen näköistä. Käydään kattoo tossa kadulla kuinka paljon täällä on oikein porukka. On täällä parkkipaikat aika täyteen. Joo, tulijoita on joka suunnasta.
Mä lähden käymään tossa kaupungilla asioilla, sitten mä tulin uudestaan jonkun ajan päästä. Katsotaan, onko porukka lisääntynyt paljon. Nimittäin juhlapukin on myös mukana tässä näytöksessä ansvoineen sekä moleroineen. Ja niin kuin nähdään No niin, sit kello on 2 nurkilla ja tultiin uudestaan katsomaan tänne avantoralliin. Täällä on kauppiat ainakin paikalla vielä. Siellä on Aspi, kalakauppa ja terve Simolan kotileipomo näkyy oleva ja koivupöllit palaa vissiin saunassa. Vähän mustaa savulykkää. Joo, ja on täällä altaassa paljusporukka. Onks meillä sopos jo valmiina? No niin, sieltä vaan Tinja ja Juha, tervetuloa. Otetaan Joo, sopos. tässä on kylmä allaskin. Ilo ja hyvä olo pakkaspäivin sopokselta. Tinjalla on aktuellen aamutakki ja Joo, täällä on paljon enemmän porukkaa kuin oli siinä puolen päivän aikaa heti. Käydään tuolla katsomassa. Ja Niin, täällä on nyt tää muotinäytös. Lapuan Kankurin saunatyyny ja Annon pyyhe sekä Ecotools pesuharja. Ja Juhalla Tommi Hilfigerin kylpytakki ja alla Björn Borgin uimasortsit sekä Tommi Hilfigerin teepaita. Aivan makeet. Mihin avantoon te meinaatte nyt tästä suunnata? Terve! Ihan saunaan. Terve menoa. Kiitos. Moro, moro. Vitsi, näytätte hyviltä. Käydään taas kattoo, onko joessa porukka. Ei oo. Ja nyt on avanto suljettu. Siellä on jääkalikat pistetty takaisin kiinni paikalle. Joo, se oli vaan varmaan sitten hetken aikaa auki.